Yrititkö saada lippuja Coldplayn Suomen keikoille? Siitä joku viikko, kun Coldplay ilmoitti, että ne tulee ensi kesänä Suomeen eka kertaa koskaan, ja siitä alkoi melkoinen lippumeihin. Eka sen piti olla ihan vain yksi keikka, mutta sitten tiistaina yhtäkkiä kesken ennakkolipun myynnin ilmestyi 2 keikkaa lisää. Ja torstaina kerrottiin jo 4. keikasta. Pelkästään siinä tiistai ennakkolipun myynnissä oli jo melkein 200 000 ihmistä yrittäessä niitä lippuja. Ja Stadikalle mahtuu noille keikoille ehkä 40 000 per ilta. Lippu.fi ja tapahtumajärjestö on molemmat saanut suhteellisen paljon runtua pettyneiltä faneilta tällä viikolla. Varsinkin ne tiistaina ilmoitetut lisäkeikat ja niiden ennakkoliput tuli ihan yllärinä porukalle. Joilla on ollut pukea niitä lippuja maksaessa, jotka ei ole saanut lisättyä niitä ostoskoriin, vaikka sivusto on näyttänyt toisi, ja joitain taas on suututtanut tämä dynaaminen hinnoittelu, jossa siis lippujen hinta määräytyy kysynnän mukaan, ja jonka takia jotkut on saattanut joutua maksaa lähemmäs 400 euroa per lippu. Mutta tämä Coldplayn saama kysyntä on siis ihan poikkeuksellisen iso. Edes mikään Ed Sheeranit tai Michael Jacksonit ei ole vetänyt näin montaa isoa keikkaa putkeen Suomessa.